sain just vedettyä VK-treeniin 5 minuuttia plus 20 minuuttia plus 5 minuuttia ja varsinkin se 20 minuutin pätkä on niin pitkä, että tää ei niinku lähtökohtaisestikaan ole mikään mun suosikkitreeni, mutta sen lisäksi täällä on vielä pimeetä, täällä on aika kylmä, täällä on aika märkä ja tää tie on liukas, niin tää jotenkin muistuttaa siitä, että minkä takia tää joulukuu on just se kuukausi, että jos jossain kohti harjoituskautta tulee vähän semmoista, joutuu vähän niinku hakemaan treenimotivaatiota, niin se on just sitten tää joulukuu. Ja siinä ei niinku yhtään auta se, että tästä vielä niinku siihen kilpailukauteen ja kesään on niinku niin monta kuukautta vielä aikaa, että sekin siinä pikkusen vielä vaikeuttaa sitä motivaation löytämistä. Mutta senpä takia mä keittelinkin 10 vinkkiä siihen, että jos sulla on treenimotivaatio vähän hukassa, niin jospa joku näistä vinkkeistä auttaisi siinä edes pikkusen. Vinkki 1. Pidä sun treenikamppeet hyvässä järjestyksessä ja aina tietyssä paikassa silleen, että on helppo lähteä lenkille, koska se jos ärsyttää jo valmiiksi vähän se lenkille lähteminen, niin se sitten vasta ärsyttääkin, jos siinä vaiheessa kun on tehnyt sen päätöksen, että nyt mä lähden lenkille ja siihen pukeutumiseen menee 15 minuuttia ekstraa, kuin joku pipo on hukassa. Nothing can stop me, I'm all the way up. I hit them all the money, purple yin and blue pearl. Vinkki 2. Etsi joku uusi lenkkireitti tai treenipaikka, koska pelkästään se paikan vaihtaminen tuo tosi semmoista mukavaa vaihtelua siihen treenirutiiniin. Ja sittenhän se on, kun lähtee jossain uudessa paikassa lenkille, niin se on niinku seikkailu lähtis. Vinkki 3. Treenaa jonkun kaverin kanssa ja tässä olisi nyt hyvä, kun olisi joku kaveri tässäkin lenkillä mukana. Ja silleen sanoa, että itse tulee ehkä liian harvoin treenattu jossain ryhmässä tai kaverin kanssa, kun on se kuitenkin niin paljon mukavampi tehdä se treeni silleen. Vinkki 4. Nyt tässä monilla saattaa motivaatioon vaikuttaa esimerkiksi se, että tässä ollaan pandemian toisen aallon takia taas semmoisessa tilanteessa, että on vähän epävarmaa se, että mitä esimerkiksi hallikaudella, minkälaisia kisoja pystytään järjestämään. Ja siihen pitäisikin nyt ajatella silleen, että sehän on sulle tosi iso etu, jos tavallaan jaksaa tästä epävarmuudesta huolimatta treenata. Koska sitten ne, jotka tavallaan ei treenaa niin kovaa sen motivaatio-ongelmia ja vähän sen epävarmuuden takia, niin sitten jos itse jaksaa tehdä tästä epävarmuudesta huolimatta kunnolla töitä, niin sittenhän tavallaan, jos niitä kisoja tulee, niin sitten on tosi kovassa etulyöntiasemassa niitä muita vastaan, jotka ei ole treenannut samalla tavalla. Vinkki 5. Osta karkkipussi, jonka saa avata vasta treenin jälkeen. Vinkki 6. Tää menee nyt pikkusen diipimmäksi, mutta siis mieti niitä syitä, että mitkä on ne syyt, minkä takia sä lähdet treenaamaan. Ja jos ne syyt on jotain sen tapaista, että mä treenaan sen takia, että kaikki muutkin treenaa. Mä treenaan sen takia, että jos mä en treenaa, niin sit mä häviän niille kaikille muille sitten ensi kesänä ja mä jään niistä jälkeen. Niin sitä ajatusmaailmaa pitää sitten lähteä muuttamaan siihen suuntaan ennemminkin, että mä treenaan sen takia, että mä voittaisin ne muut. Koska ei tavallaan ole ihmekään, jos se treenaaminen motivoisi silloin, jos se ajatuksen tasolla se palkkio siitä onnistuneesta treenaamisesta on se, että sä et häviä niille muille. Ja no okei, voi silleen toki sanoa, että eikö se nyt ole sama asia, että jos ei häviä, niin se tarkoittaa sitä, että silloin voittaa. Mutta se avain onkin tavallaan siinä näkökulmassa siinä, että onko se keskittyminen siinä treenaamisessa siinä epäonnistumisen välttämisessä vai onko se keskittyminen siinä onnistumisessa ja siinä kehittymisessä.
Vinkki 7. Päivästä löytyy kuitenkin jonkin verran niitä tunteja, milloin valosaakin, niin ajata sun treeni siihen väliin. Ja sitten jos sattuu niin hyvä tuuri, että paistaa oikein aurinko, niin suhtaudu siihen lenkkiin semmosena kuin valoterapian. Vinkki 8. Jos kehität tässä kesken lenkin semmosen sopivan pimeän pelon, niin kyllä muuten löytyy motivaatio juoksemiseen. Huomenna pitäisi vetää pitkiä ylämäkiä. Mä tulin tsekkaamaan vähän tätä paikkaa. Täällä menee alla semmonen lämmitysputki täällä tien alla ja sen takia tää pysyy aina vähän paremmin silleen auki tää tie tästä, että se ei tule kukaan lunta ja jäätä tähän alle. Ja niinku tältä osin tää näyttää niinku erittäin hyvältä, että vitsihän tässä on niinku hyvä, mutta kun tää vaan jatkuisi koko matkalta tää tämmönen sulapätkä, koska sitten jos katsoo tonne niinku pidemmälle, niin se vähän niinku alkaa repeileen toi polku tossa, että mä luulen, että on vähän liian liukas ylämäkiä varten, mutta katsotaan nyt mitenkä sitten tekee huomenna. Tulin käyntiin Saarijärvelle, niin vetää nyt sitten ylämäkitreeni sitten tässä tutussa mäessä. Verkassa toi mäki tuntui ihmeen hyvältä, että se ei niinku yhtään lipsunut jalan alle. Ja sit mä en tiedä, oliko sitten kun satoi lisää lunta vai muuttuko lämpötila jotenkin, mutta 2 viimeiseen vetoon, niin niissä se alkoi tuntumaan pikkusen silleen liukkaalta se mäki. Ja sanotaan nyt näin, että siinä vaiheessa kun alkaa muutenkin treeni jo vähän painaa, niin siinä ei hirveästi kaipaisi semmoista, että pitää vielä sitä askeltakin varoa, ettei lipsu. Treeni meni kuitenkin ihan hyvin ja tähän voisikin ottaa mun vinkki numero 9, mikä on siis se, että suhtautuu näihin surkeisiin keleihin vähän semmosena, että hakee näistä keleistä vähän semmoista taistelutahtoa, vähän semmoista, että perkele mikään pakkane ei mun treeniä pilaa, että sataispa vielä pikkusen kovempia jääpuikkoja, niin tulisi vähän haastetta tähän touhuun, että tavallaan hakee vähän semmoista niin kuin lisäpuristusta ja boostia siihen treeniin. Toki nyt se surkea keli tekee sen, että ei se niin kuin treenivauhdit ei varmaan pysty olemaan siinä samassa, mitä sitten kuivalla maalla, mutta kuitenkin ei anna se niin kuin lannistaa, vaan ennemminkin hakee vaan sitä lisää voimaa siihen tekemiseen. Ja ehkä tärkeimpänä vinkkinä mä sanoisin, että aseta sille sun harjoittelulle sellaiset selkeät ja saavutettavissa olevat tavoitteet. Ja mitä mä tarkoitan siis tällä on se, että totta kai pitää olla semmosia suuria haaveita ja unelmia, mutta ne ei niin kuin yksinään sille välttämättä hirveästi motivoi siihen harjoitteluun. Koska ne on monesti semmoisella tasolla, että no joo, silloin joskus haluan saavuttaa tätä ja tätä. Ja niistä vähän puuttuu semmoinen konkreettia, mitä sitten siinä harjoittelussa tarkoittaa. Ja sen takia pitäisikin osata asettaa semmosia pienempiä ja tarkempia tavoitteita. Että niin kun esimerkiksi, että mulla on tavoitteena esimerkiksi, että ensi kesänä mä haluan juosta 1500 metriä 3:38 alkuiseen aikaan. Ja se sitten luo suunnitelmaa tälle harjoituskaudelle, että mitä tässä harjoituskaudella pitää tapahtua, että se sitten toteutuisi se tavoite sitten ensi kesänä. Ja se tavoite on taas sitten osa näistä tämmöistä suurempaa tavoitetta, joka on niin kuin kohti sitten EM-kisoja. Ja näissä tavoitteiden asetteluissa pitää myös osata tunnistaa se tavallaan realistisuus ja mikä on niinku oikeasti saavutettavissa. Että jos nyt mäkin laitan vaikka ensi kesälle tavoitteeksi, että mä haluan juosta 1500 metriä 3:35. Ja no totta kai mä haluan juosta 1500 metriä 3:35, mutta mä en usko, että se vielä ensi kesänä on ihan semmonen realistinen tavoite. Mutta jos se on mulla niinku ainoana tavoitteena, että mä vaan tähtään siihen 3:35, ja vaikka mä juoksisinkin sen 3:38, niin silloin jos mulla on ainoastaan se 3:35 on tavoitteena, niin silloin se tosi hyvä ennätysparannuskin, niin sekin tuntuu vaan vähän semmoiselta pettymykseltä. Ei silloin niinku se tavoite kunnolla motivoi. Et pitää olla semmoisia tavoitteita, jotka niinku on oikeasti saavutettavissa. Toki niiden pitää luoda haastetta ja niissä on vähän se tarkoituksena, että se haastekin pitäisi motivoida, mutta niinku ei saa olla liian suuria tavoitteita kerralla. Pitää tehdä semmoisena niinku nousujohteisena ja hiljalleen nousta ylöspäin. Ja ainakin mulla itsellä oli silleen, että jos ajatellaan pari vuotta sitten, että voisi sanoa, että mun unelma EM-kisoista muuttuu tavoitteeksi EM-kisoista. Sitten se tavallaan jakoi silleen, että okei, mulla on konkreettinen selkeä tavoite, ton mä haluan saavuttaa.
mitä mun pitää tässä 2 vuoden aikana tehdä ja miten mun pitää kehittyä missäkin vaiheessa. Teki vähän tämmöisiä välitavoitteita sille matkalle. Niin kyllä tässä niinku on tuntunut silleen, että on motivoituneempi treenaamaan kuin mitä koskaan. Vähän tuntuu aina pöljältä, kun nuo YouTuberit kyselee katsojiltaan tykkäyksiä videoihin, että eikä se niin yksinkertaista, että kun vaan kysyy, niin sitten niitä... Tykkää tästä videosta! Tilaa mun kanava! Jaa tää video kaikille, ketkä tunnet! Näytä tää video sun koiralle! Muista seurata mua Instagramissa! Osta mun merch! Älä unohda käydä mun Fiilun nettisivuilla! Osta mun kirja! Tykkää mun Facebook-sivusta! Seuraa mua Twitterissä!